ensi kappale ei vissiin tarvinnut esittelyä. Sehän on suomalaisen kännykkävainaan soittoäänestä tehty hanurisovitus. Ja sillä on pelastettu muun muassa Viipurin linna. Ja edelleen se Kerry Polkka pitää jonkinlaisen maailmanennätyksen hallussaan. Sitä soitettiin lähes 3 vuorokautta yhteen kyytiin. Noin 2800 kertaa on joku laskenut. Eli venäläisten radiomiinojen laukaisu estettiin sillä, että suomalaiset varasivat tietyn radiotaajuuden 3 vuorokautta Säkkijärven pohjalta. Viljo Westerinen levytti sen vuonna 1939, ei tiennyt kuinka tärkein kappaleen levytti. Samalla levyllä muun muassa Kauko Käyhkö soitti kitaraa, että me on tänään jo tutustuttu Kauko Käyhkön tuotantoon ja tullaan tutustumaan lisää. Kahvit on juotu, se on hyvä, ja EU-miehistötappioita väki näyttää olevan täysimääräisenä paikalla. Tuossa joku kysyy, että mukava kun kerkisit tänne Hattulaan. Totta kai tänne on aina mukava tulla, vaikka mua on kyllä pyydetty muuallekin soittaa. Mä olin lauantaina, ei kun maanantaina, siinä Hauhon Koivukodossa palvelutalossa oli tunnin soittanut, kun yksi mamma sanoi, että me ruvetaan nyt syömään, me johonkin muualle. Kyllä kysyntää on ollut. Käännetään sivua toivottavasti ne, jotka löysivät sieltä sen arpajaisvoitto. Pienen ilmoituksen ovat lunastaneet tai ainakin lunastavat arpajaisvoittonsa. Ei tarvitse pelätä jälkiseurauksia. Minäkin olen voittanut muutakin kuin se päävoiton, mistä kerroin. Muutama vuosi sitten voitin Pohjanmaalla iltamissa sampoo pullon. Viikon oli pessy, niin huomasin siinä pullon kylissä luvi, että rasvoittuville ja lähteville hiuksille. Niin se on tehnyt. Vaikka ei tämä kaljupäisyys mulle iso ongelma, on Hämeenlinnassa yksi Suomen johtavia lääkäreitä, joka aina laskee, että paljonko näitä on jäljellä. Ja viime syyskuussa, kun menin, niin mä sanoin, että mistä tämä kaljupäisyys oikein johtuu. Niin lääkäri sanoi, että no ei se ole lääketieteellekään niin helpo, että sitä on ainakin 2 sorttia. Ne, joilla se alkaa tältä keskeltä, niillä on hyvä mielikuvitus. Ja ne, joilla se alkaa tästä ohimolta, ne ovat hyviä rakastajia. Sanoin, että no herra jumala, kun mullahan se on alkanut molemmissa. Ja lääkäri sanoi, että no sinä kuvittelet olevasi hyvä rakastaja. Tämmöisiä lääkäreitä löytyy, en tiedä, puhutaanko sote-uudistusta tästä jotenkin, mutta puhutaan. Seuraavaksi mennään sinne lauluun numero 11, jos mä oikein avasin. Oliko se niin? Kyllä. 10 puuttuu täällä. Ai niin, se olikin tuo jäsenkirjan kuokka, oli se 10. Niin mä ajattelin, että mun matikan pää heittää jotenkin tässä nyt siitä, mutta ei se heitä. Elämän juoksuhaudoissa on pietarilaisen sotilaskapellimestari Dubri Anskin säveltämä. Ja Usko Kempin sanoittama, hän kuulema helmikuussa 40 pienperossa ison kiven takana kärsi tykistökeskityksessä, kun hänellä alkoi tämä melodia soida päässä ja sitten tuli sanat mieleen ja siinä sitten mulla ja lumen lentäessä ympärillä hän kirjoitteli nämä sanat. Ja tässä on nyt sillä tavalla hyvä tilanne, tässä on joka välissä välisoitto, eli siinä voidaan ottaa sitten sitä henkeä taas takaisin. Hattula viihdessoittaja Anita Lehdon johdolla säästää meitä nyt sitten Dubri Anskin säveltämän ja Usko Kempin sanoittamaan elämään juoksuhaudoissa. Oh,
suosittuja lauluja niissä korsuissa. Aika moneen korsuuhan oli myös vedetty radio, eli rintamaradiot kuuluvat siellä. Ja sitten sieltä tuli monenlaista ohjelmaa. Pekka Tiilikainenhan oli Aamukseradion päällikkö, ja häneltä vaadittiin välillä, että pitäisi olla vähän niin kuin korkeatasoisempaa se ohjelma, mitä sieltä tulee. Eli vähän vakavampia lauluja, ja sitten kerran Pekka kuulutti, että nyt kuuntelemme muutamia Kuulan lauluja. Niin yksi rintamamies sanoi korsussa, että pistä kiinni, niitä kuulee täällä muutenkin ihan tarpeeksi. Säveltäjä Toivo Kuulasta, joka sai surmansa 18 vuonna Viipurissa, tuli vähän jääkärin kanssa riitaa. Ja siinähän oli pikkusen kai alkoholillakin osuutta asiaa, luulisin niin, ainakin mitä olen lukenut. Seuraavaksi meillä onkin sitten jääkärin laulu. Sam Sihmo oli hyvin monipuolinen, niin kuin on ollut tässä jo esillä, Kauko Käykkö ja Usko Kemppi. Sam Sihmo teki itse käsikirjoitukset näytelmiin ja ohjasi niitä ja teki vielä musiikinkin. Jääkärin laulu on yksi hänen tunnetuimpia kappaleitaan, ja tässäkin sitten meillä on useampi säkeistö, ja jokaisessa välissä on pieni välisoitto, että silloin päästään taas sitten asiassa eteenpäin. Niitä aikojahan tässä on muisteltu viimeisen vuoden aikana aika paljon. Meillä Hauhollakin rintamalinjat oli 5 viikkoa silloin vuonna 18 alkuvuodesta. Ja Vaarivainaa kertoi, että silloin oli ulkona liikkumiskielto. Rintamalinjat ei ollut niin vakiintuneet eikä tasaiset kuin ne oli sitten jatkosodan aikana esimerkiksi, vaan siellä oltiin vähän sikin sokin punaiset ja valkoiset. Ja siellä oli sitten paikkakunnan asukkaista, jotka suurin osa oli koko revohkan ulkopuolella, niin tarkkana oltava, että pysyi henki. Ja kun oli se ulkona liikkumiskielto, se tarkoitti sitä, että 9 jälkeen illalla ei olisi saanut olla pihalla, kävellä tiellä. Teistä kaikki noudattanut, yksikin isäntä käveli siinä tiellä. Ja yhtäkkiä tuli kiväärin liippu selkään ja kysyttiin, että punaisia vai valkoisia. Isäntä sanoi, että pitäisi ensin tietää, kuka kysyy. Silloin säilyy henki. Pohjanmaallahan taas oli ihan erilainen tilanne. Pohjalaiseen taloon meni kulkumies ja pyysi yösijaa silloin heti kapinan jälkeen. Ja isäntä katteli kiireestä kantapäähästä miestä ja sanoi, että olitko uusi kapinassa? Mies sanoi, että kyllä mä olin. Punaisissa vai valkoisissa?
Mä olin Valkosten muualle. Pistettiin pöytäkoreiksi ja lakanat petiin ja aamulla vielä puurot ja kaikki annettiin. Ja siinä kun kulkumies teki lähtöön, niin isäntä kysyi, että mitä sä siellä Valkosten puolella hommasit. Tää kulkumies sanoi, että olin siellä vankina. Näinhän se tietysti aina jostain toinen. Sota-aikana oli monenlaisia kilpailuja. Järjestettiin mottitalkoita ja motihakkuukilpailuja ja oli romunkeräyskilpailua, lumpunkeräyskilpailua. Mutta niin oli myös musiikin puolella. Järjestettiin merimieslaulujen sävellyskilpailu. Ja seuraava kappale on sitten sen tuotos, voittokappale. Eli Meripojan Breivi. Jori Mansten voitti sen kilpailun ja sitten se tiesi myös levytystä. Suomessa oli kova pula levymateriaalista, ei niinkään soittajista, mutta materiaalista oli. Ja Jori Mansten matkusti tuonne Berliiniin levytysmatkalle ja siellä tehtiin tämä levy. Levytys onnistui hienosti, mutta paluumatka ei. Eli Jori pääsi kyllä ehjänä Suomeen, kun tuli onneksi eri laivalla, millä tuli levyt. Se laiva, missä levyt olivat, ajoi Suomenlahdella miinaa ja siellä ne on tänä päivänä. Jori joutui sitten tekemään uuden reisun ja tehtiin uudet levymatkiset ja ne on sitten jäänyt myös elämään. Ja niistä mekin on opeteltu Hattulan viihdesoittajien kanssa tämä kappale ja ne on ollut vähän kuluneita levyjä, että jos tässä on vähän rahinaa, niin se johtuu siitä. Mutta mennään Meripojan Breivi. Ensimmäisenä aamuna sitten komppanian päällikkö otti meidät siihen heti kasarmin käytävälle ja komensi asennon ja sen jälkeen levon ja sit se käveli siinä meidän edessä, pysähtyi mun vieressä olevan savolaispojan eteen ja sanoi, että minkälainen se ensimmäinen yö täällä armeijassa nyt sitten oli, niin savolaispoika, että herra major, kyllä siinä het on oikeeta sovan tuntua siinä yöllä, niin oli semmosia ihan laukasten vaihtoa käyteen joku pitkiä sarjojakin jo laskettiin. Se oli heti päästiin niinku tunnelmaan. Seuraava kappale on sitten Kauko Käyhkön käsialaa. Älä sure tyttökulta, tää on ihan jatkosodan alusta.
Kauko Käyttö oli tosiaan siinä vaiheessa jo sitten Ammuksen radion sotilasvirkamiehenä kuuluttajana siellä. Ja tämä on hyvin tämmöinen myönteishenkinen, vaikka varmasti kaikki tiesivät, että sieltä ei kaikki palaa. Ja suru ja huoli omaisilla oli tietysti kova, niin siitä huolimatta mielialaa haluttiin nostaa. Surujahan oli monenlaisia. Meidän naapurin mies, nyt jo edesmennyt veteraani, sanoi, että kun hän aikanaan lomalla sitten oli ja seurusteli yhden tytön kanssa ja siinä sitten vähän suunniteltiin naimisiin menoakin, niin tyttö rupesi yhtäkkiä itkeen. Niin hän sanoi, että mitä sä itket? Niin likka sanoi, että kun ei hän osaa edes leipua. Niin naapuri sanoi, että ei ole mitään hätää, ei meillä ole jauhojakaan. Puhastaan surra. Mutta katsotaan, tässäkin on jokaisessa välissä välisoittaja. Meillä on 4 säkeistöä siinä sitten lauluttaa. Tämä on ehkä teille, voi olla osalle vähän oudompi, mutta kyllä tämä varmasti jää sitten päähän pikkuhiljaa. Isännältä kysyn karjalaismies, että minkälainen oli se viimeinen lähtö sieltä Kimennalalta, että haikea hää on. Viekin seison kotportille ja katselin pihaa, kiviä, polkuluita, omenapuikin ja Maria Pensa, että tippa tuli sille, vaikka muistan, mitä kaikkea siinä on ollut. Mutta sitten mie potkasin portin kiinni, jotta mä et sälleet lensi, että jumalauta siinä jää niin velkainen talo, että uue keisangan helppo sulla. Siinä oli ihan oikeus. Karjalaisillahan on aina ollut tämmönen meitä hämäläisiä vilkkaampi luonne ja iloisempi elämänasenne. Muistan aikanaan, kun olin silloisen eduskunnan puhemies Riitta Uosukaisen kanssa samalla työmaalla ja hän on syntynyt Jääskessä, eli siellä rajan nykyisin meidän kannalta väärällä puolella. Ja kysyin sitten, että minkälaisia ihmisiä siellä oli, sanoi, että heillä oli ainakin sellainen kyläsuutari siellä
joka oli kovasti tämmöinen eteenpäin pyrkivä, ja kun Suomi oli juuri itsenäistynyt vuonna 17, niin heti kapinan jälkeen suutari rakensi itselleen komeen pirtin, pitkän hirsisen rakennuksen, ja mikäs siinä, komea oli pirtti, vaikka velkaa oli, töitä oli, eihän tässä ollut hätäpäivää. Kunnes tuli 20-luvun loppu, niin sanottu pula-aika, mitä nykyään sanottaisi lama-ajaksi, suutari totesi, että ei ole paljon töitä, ei ole paljon rahaa, mutta velkaa on paljon. Mitä nyt? Ei viittisi myydäkään sitä, eikä sille ole paljon kysyntääkään, niin suutari miettii, että hän voisi osan siitä virtistä vuokrata pois, niin saisi edes jotain tuloja. Ja ei ole enää rahaa lehti-ilmoitukseen, mutta hän keksi, että hän voisi tolppa-ilmoituksen tekstata. Ja sitten kun se sai sen tekstattua, se miettii, että millä se tuonne kaupan seinään kiinnität. Tuonhan näillä tapeetti liistriin. Käänsi sen siihen virtin penkille ympäri ja liistrasi sen takapuolelle ja ajatteli, että kun viimeisen piaksut on paikattu, niin vie sen kaupan seinään. Mutta ei suutarin tarvinnutkaan lähteä, kun suutarin emäntä oli lähdössä kauppaan. Ja sen aikaiset naisten kengät pyöritettiin tuohon polven yläpuolelle. Se kävi parhaiten istumiltaan ja näin emäntä istahti vahingossa sen liistan, kun ilmoituksen päälle. Niin sen jälkeen kyläläiset kysyivät emännän takapuolesta lukee, mitä suutari halusi ilmoittaa. Kun emäntä käveli kylällä, niin takapuolessa luki, että suutari käyttää etupuolta, mutta takapuolta vuokrataan. Joku sitten pysäytti suutarin emännän ja sanoi, että eikö se suutari sitä etupuolta vuokraa. Niin emäntä sanoi, että miten hän nyt parraa työhuoneensa vuokraa. Karjalaiset löytyy aina näitä positiivista elämänasennetta tilanteeseen kuin tilanteessa. Sitten seuraavakin kappale Iltaskansissa on varmasti kaikille tuttu. Sekin on Jori Malmsteinin käsialaa ja vie meidät sitten mukavasti tämmöiseen laivan romanttiseen skanssitunnelmaan, vaikka se ehkä sen aikaisessa laivossa ei niin kauhean romanttista ollut, mutta kuitenkin. Silloin se laivassa oleminen oli paljon vaarallisempaa kuin nykyään. Mä en oikeastaan, vaikka mä olen monesti ollut laivalla, niin laivalla kokenut mitään vaaroja, mutta heti kun lähtee laivasta, niin sitten on eri asia. Ensimmäisellä Ruotsin risteilyllä olin aikanaan 90-luvun alussa, ja kapteeni kuulutti, että kun päästiin Tukholmaan, että jos ei ole pää kipeä, voi lähteä tutustumaan nähtävyyksiin. Siinä on kaksi vaihtoehtoa, mennä jalkaisin tai sitten opastetulle linja-autokierrokselle. Minä menin jalkaisin, tunnin kerkisin kävellä, olin menossa suojateitä pitkin kadun yli, vastakkaisella puolella iso tiilinen pytinki, se katolla rupesi kirkonkellot soimaan ja alla semmoinen painava tammi ovi tuuppasi sen auki ja kävelin sisälle, niin huomasin, kun kurun tähti soimaan, että mä olin tullut kirkkoon. Ja kotopitäjän kirkossakin tulee sen verran arvon käytöä, että mitä homma katsoo, koska ihmiset nousee ylös, että tietää itsekin nousee alas, kun ne istuu, että tietää itsekin istua, niin siellä tuijotin silmät tapillaan etupenkin miehen niskaan, kun siinä istui yksi mies ja siinä toisessa ja ketään mä eikin istu siihen toisen penkkiin. Ja aina kun se etupenkin mies nousi ylös, niin minäkin nousin alas, kun se istui, niin minäkin istuin. Ja hyvin meni. Ihan kirkon menon loppupuolelle saakka. Siellä kun se mies pomppasi ylös, niin minäkin nousin ja koko kirkko kanssa oikein kohahti. Ja kun päästiin ulos, niin tuli ruotsinsuomalainen ääneen ja sanoi, että tiedättekö hyvä herra, miksi siinä kirkon menee lopussa kirkon kanssa kohahti, kun tekin nousitte ylös. Ja sanoi, että ei ole kyllä mitään käsitystä. Sanoi, että jos näette siellä edessä, niin pappi kastoi lasta ja pyysi isää nousemaan. Kielitaidokin olisi hyvä olemassa, jos sitä olisi. Ennen kuin ollaan Tukholmassa, niin ollaan Iltaskansissa. Oh, I'm sorry.
on sillä lailla aika harvinainen laulu, että tämä on minun ymmärtääkseni niitä harvoja lauluja, missä myös mies mainitaan. Eli täällä mainitaan aarre. Naisista on tehty paljon lauluja, mutta meistä miehistä vähemmän. Ja tässä on yksi sellainen. Seuraavaksi on sitten vuorossa laulu, jonka nimi on Iso Iita. Korsykolpertööri Kalle Väälänen oli savolainen kansakoulun opettaja. Hän oli ikänsä puolesta sen ikäinen mies, että hänen ei olisi tarvinnut sotapalvelukseen lähteä, mutta hän halusi lähteä viihdyttää rintamamiehiä Korsuihin. Kävi siellä pakinoimassa ja teki myös lauluja. Ja tämä Iso Iita on yksi niistä varmasti hänen tunnetuimmista. Ja tässä mainitaan Iitan painokin, eli hän ei ole niin painava kuin meidän naapurin emäntä aikanaan. Tuolla Helsingin rautatieasemalle ilmestyi sellainen puhuva vaaka. Eli siellä hän ei saanut minkäänlaista lukemaa, eikä näytetty mitään muuta kuin se vaaka sanoi sillä tietokonekielellä sitten painon. Mentiin meidän emäntä ja naapurin pariskunnan kanssa sinne. Minä hyppäsin vaakaan, niin vaaka sanoi, että 73. Meidän emäntä hyppäsi, 82. Naapurin isäntä hyppäsi, 63. Ja naapurin emäntä kun hyppäsi, niin vaaka sanoi, että vain yksi henkilö kerrallaan. Tämä on ollut parempi vaaka, millä tämä on puhuttu. Mä tuossa Anitalle juuri sanon, että tässäkin laulussa on ollut muutama muukin säkeistä, mutta niitä on ehkä mitenkäs tässä on hyvien itäsuhteiden takia vähän karsittu pois. Eli siinä oli semmosia, missä mainittiin joku R-llä alkava sana, mutta en muista mikä se oli, mutta äähän se päättyy. Mutta otetaan Iso Iita, siellä on välissä aina pieni välisoita. Se niin kuin mulle isä aina opetti, että raskas työ, niin se riskaa naista, mutta tappaa miehen. Ja sen takia nyt kun oli äitienpäivä, niin mäkin nostin vaimolle äitienpäivälahjaksi raivaussahan. Meillä on tähän saakka isä tehnyt mettätyöt, mutta isä on nyt 91 vuotta ja sen on vähän tahti hiljaa, niin on pakko löytää siihen verevämpi työntekijäksi. Tuossa naapurit kyselikin, että miksi mä vanhaa miestä olen sivaa kiusannut, kun se on tehnyt meillä kaikki työt ja minä olen rasittunut. Mä sanoin, että mä olen ottanut mallin Laihialta. Ajelin kerran siellä kesäaikana Laihialla maalaiskylän lävitse ja näin semmoisen näy, joka pisti
auton jarrut pistää päälle. Siellä vanha kumarainen nainen hiki päässä niitti viikatteella heinää siitä Ojanpietarilta ja aikamies poika makas tupakki suussa pitkänä siinä sänkellä. Menin siihen ja sanoin, että mikä juttu tää on, että vanha kumarainen äiti, joka on jo tehnyt pitkän päivätyön, niin tuossa helteessä vielä hikoilee ja sä joutilaana tuossa poltat tupakkia selällä tuossa pellolla. Poika otti tupakin suusta ja sanoi, että meillä on täällä Laihialla sellainen systeemi, otta käytämme ensin vanhat loppuun. Mallin ottanut sitten kyllä. Maailman sivuhan on tehty sitä, että näitä laulujen säveliä on käytetty useimmissakin sanotuksissa. Seuraava kappale on semmoinen, joka tunnettiin jo ennen sotia lauluna, Honolulu. Ja siinä varmasti sitten Erkki Tiesmaa, joka oli siellä valistusupseerina, niin on löytänyt tähän semmoisen mukavan kontrastin, kun ajattelee, että Honolulu siellä, ehkä se olisi nykyään vähän semmoinen rasistinen laulu, koska siinä alkuperäisessä tekstissä sanotaan, että tulee Honolulu, siellä olla saat kuin suu, nenässä rengas, kuten heilläkin. Ja tässä sitten taas puhutaan vähän eri asioista, muun muassa kolohosi on löydetty sieltä ja kolohosihan oli tämmöinen valtion taikka, miten sen kukin halusi ymmärtää, tämmöinen yhteistila. Niin kun aikanaan Neuvostoliitto, kun sitten valtasi Vironkin, niin virolaiset sanoivat, että kolohosiin ei ollut pakko liittyä. Mutta ne, jotka ei liittynyt, laitettiin sen verran kovat verot, että kyllä sinne sitten jostain syystä tuli liityttyä. Ja tässäkin puhutaan, että Pottumaasta ja kolohosista, niin aikanaan kolohosin tarkastaja, tämmöinen korkea valtion virkamies meni Itä-Karjalassa yhteen kolohosiin. Ja siellä sitten, kun oli tiedetty, että tämmöinen tarkastaja tulee, niin kolohosin johtaja oli ympäri päissään, kun jännitti sitä tuloa. Ja kolohosin tarkastaja kysyi, että minkälainen perunavuosi teillä täällä on ollut, kun te perunaa täällä viljelette. Niin johtaja, että meillä on ollut niin hyvän perunavuosi, että meidän perunan kanssa hylättyy taivaasi. Tarkastaja sanoi, että ei meillä sosialismissa ole taivasta. Herra tarkastaja, kyllä meillä on kyllä perunoita. Sillä tavallaan se siellä sitten kai toimi. Mutta Röhönrannassa käydään nyt sitten seuraavaksi, Erkki Tiesmaan sanoi. Ja tässä ei ollut välisoittoja niin ihan. Mennään yhteen pötköön ilman kertauksia. Yksi, kaksi ja yhtä, I'm
halu sanoa teille muutama sana. Eli tosiaan nythän on siis 10-vuotisjuhlavuosi tämän korsulaulun suhteen ja silloin kun tämä alkoi, sikäli kun mä nyt muistan, korjatkaa jos joku muistaa tarkemmin sitä alkua, mutta Hattula viidesoittajissa soitti siihen aikaan tämmöinen haitarinsoittaja kuin Ilmari Kivistö. Hän asui tuossa Parolassa ja oli käsittääkseni hyvin aktiivisesti mukana tässä museon toiminnassa ja teki täällä paljon toimintaa. Ja hän silloin puhui sitä monta kertaa, että joku tämmöinen juttu pitäisi saada, että tämmöinen, että laulettaisiin näitä korsulauluja. Mun käsittääkseni se oli hänen ideansa. Tosiaan voi olla, että siinä oli muitakin tekijöitä, mutta ainakin hän oli yksi varmasti, jolla se idea lähti liikkeelle. Ja niinhän tänne sitten Panserkilta tarttui tähän ajatukseen ja ryhtyivät järjestämään. Ja joku tuossa muisteli, että silloin 2009 keväällä, kun tämä oli ensimmäisen kerran, niin silloin jo oli paljon väkeä. Että ilmeisesti niin kuin alusta asti tämä oli semmoinen jotenkin, ehkä nämä laulut oli niin ihania, että sitten kun oli ilmoituslehdessä, että tämmöinen on, niin sitten kaikki tulitte tänne heti. Ja ei sitä osannut silloin kuvitella, että tämä voisi jatkua näin pitkään. Että tämä on aina 2 kertaa kesässä ja todellakin 10. kesä jo lähtee liikkeelle. Että tämä on ihan tosi hienoa ja haluan omasta ja Hattula viidesoittajien puolesta kiittää teitä, hyvä yleisö, että tulette tänne siis vuosi toisensa jälkeen aina laulamaan. Ja uusiakin varmasti on matkan varrella monia tullut, mutta varmaan osa on semmoisiakin, jotka olette olleet kenties sieltä alusta asti mukana. Kiitos teille, että jaksatte käydä täällä laulamassa ja kiitos tietysti Killalle, että Kilta on aina järjestänyt tämän näin hienosti tämän tilaisuuden. Kyllä siinä Anitallakin on sormensa pelissä, hän joka kerta miettii, että mitä aina löytyisi joku semmoinen laulu, mitä ei ole aikaisemmin laulettu. Ja tietysti tämmöiselle lauluillalle oli varmaan silloin sosiaalinen tilaus. Me tämmöiset vanhemmat, niin kuin minäkin, muistamme hyvin sen ajan, että eihän näitä lauluja, mitä me tänäänkin on laulettu, eihän näitä radiossa soitettu 70-luvulla, koska sitä olisi katsottu äkkiä, että se Yle Radio on hyvin neuvostovastainen. Eli tämä äänisen alokin, mikä meillä siinä on sitten vielä jäljellä, niin sehän oli sellainen laulu, että sitähän ei radiosta kuulunut. Munkin setä oli sotaveteraani ja kun sai vuonna 74 ensimmäisen haitarin, niin se sanoi, että soita äänisen alkuun. No mistä soitte? Ei sitä koskaan radiossa kuullut ja nuottia ei saanut mistään. Kyllä minä sitten 80 vuonna sain siihen nuotin, mutta setä kerkisi kuolla vuonna 79. Tähän ei sitä koskaan minun soittamanani kuullut, mutta on sitä sen jälkeen tullut muutama kerta soitettu. Äänisen alut on synty tilauksesta, eli tai melkein käskystä. Kenraalimajuri Antero Svensson sanoi George Kocinskille, että on aika kornia, että suomalaiset sotilaat laulavat viollismaan lauluja, kuten Elämään juoksuhaadoissa, Mantsuurien kukkuloilla ja niin edelleen, että tehkää joku vastaava laulu. Ja niin Kocinski sitten sanoi, että hän istui äänisen rannalla syksyllä 41, kun tämä melodia soi päässä. Ei vaan ollut kynää eikä paperia, mutta hän juoksi läheiseen lohtakanttiin, niin sai sieltä voi paperia ja kosmoskynän. Ja sitä se syntyi tämä laulu.